Moi. Pahan akselin valtiot Venäjä, Iran, Pohjois-Korea ovat diktatuureja, joissa kansalla ei ole mitään oikeuksia, ja sen vuoksi ne pystyvät tehokkaasti siirtymään esimerkiksi sotatalouteen, kuten Venäjä nyt. On surkeeta ja surullista, jos demokratioissa erilaiset populistipoliitikot aiheuttavat sen, että näiden läntisten demokratioiden tuki ja apu Ukrainalle horjuu. Näin ei saa tapahtua, eikä mekään unohdeta Ukrainaa. Viime BenTV:ssä puhuin itärajan sulkemisen juridiikasta ja siinä yhteydessä sanoin, että 3 oikeustieteen professoria arvosteli ankarasti perustuslakivaliokuntaa ja sen toimintaa, mutta kukaan ei sanonut, että siinä horjutetaan oikeusvaltion instituutioita. Sanoin myös, että tällainen valiokunnan arvostelu professorien toimesta tai muiden toimesta on tietysti täysin sallittua. Sen jälkeen mulle sanottiin, että totta kai perustuslakivaliokunnan arvostelu on ihan paikallaan, koska siellä istuu poliitikkoja, mutta korkean laillisuusvalvojan oikeuskanslerin tai apulaisoikeuskanslerin arvostelu on aivan eri juttu. No, katsotaan mitä pari eniten perustuslakivaliokunnan kuulemaa asiantuntijaa todennäköisesti, eli silloiset professorit Juha Lavapuro ja Tuomas Ojanen kirjoittivat oikeuskansleri-instituutiosta, kun he olivat tyytymättömiä silloiseen oikeuskansleriin Jaakko Jonkkaan. Ja tämä on perustuslakiblogista vuodelta 2016. Sitaatti. Voi kysyä, mitä oikeastaan tekee valtioneuvoston oikeuskansleri, jonka pitäisi osaltaan valvoa hallituksen esitysten perustuslainmukaisuutta? Onko valtioneuvoston oikeuskansleri-instituutiosta aika ajanut ohi? Onko kysymys tsaarinvallan aikaisesta valtiosääntöreliikistä? Olisiko syytä alkaa selvittää oikeuskanslerin viraston toimintojen siirtämistä eduskunnan oikeusasiamiehen yhteyteen? Sitaatti kiinni. Siis, kun proffat oli tyytymättömiä oikeuskansleriin, ne käytännössä vihjas, että koko instituutio voitaisiin lakkauttaa. Enpä huomannut, että silloin kukaan, esimerkiksi joku korkea tuomari, olisi sanonut, että ei tällaista oikeusvaltion instituutioiden horjuttamista saa harjoittaa. No nyt tietysti voi sanoa, että niin, mutta kun joku kansanedustaja arvostelee, niin se on vallankäyttäjä, mutta nämä professorit, ne eivät ole vallankäyttäjiä. No totuus on tietysti se, että näillä valtiosääntöprofessoreilla, joita perustuslakivaliokunta jatkuvasti kuulee, on enemmän vaikutusvaltaa lainsäädäntöprosessissa eduskunnassa kuin jollakin yksittäisellä rivikansanedustajalla, vaikka hän olisi minkälainen sheikki tahansa. Itärajan osalta on tietysti pohdittu paljon Venäjän motiiveja omalle toiminnalle. Mielestäni on selvää, että pyritään suomalaisen yhteiskunnan hämmentämiseen, pyritään poliittisia jakolinjoja Suomessa kärjistämään, vastakkainasettelua vahvistamaan. Yksi motiivi on varmasti se, että pyritään kääntämään Suomessa olevia venäläisiä Suomea vastaan Venäjän puolelle, koska totta kai tämmöinen itärajan sulkeminen aiheuttaa heille, joilla on esimerkiksi sukulaisia rajan toisella puolella, vaikeita tilanteita. Yksi motiivi, joka on ollut esillä, on tietysti se, että Venäjä haluaa tuonne eteläiseen pallonpuoliskoon voida viestiä, että katsokaa miten länsimaat on kaksinaamaisia. Ne puhuu turvapaikanhakuoikeudesta, ne puhuu demokratiasta, ne puhuu kansainvälisestä suojelusta ja sitten ne menee ja sulkee itärajan sellaisilta, jotka tarvitsisi kansainvälistä suojelua. Venäjä siis haluaa osoittaa, että emme toimi omien periaatteidemme mukaisesti. No tähän on jotkut, muun muassa Amnestin vetäjä, sanoneet, että tämä motiivi
otettaisiin parhaiten haltuun sillä, että ei suljettaisi sitä itärajaa, eli annettaisiin niiden kansainvälisen suojelun hakijoiden ja sen virran tulla Suomeen ja Saksaan ja muualle, että tällä tavoin mitätöitäisiin Venäjän se motiivi, että se haluaa osoittaa, että me ollaan kaksinaamaisia eikä pidetä kiinni sopimuksistamme. Tämä on aivan päätön johtopäätös. Ajatelkaa, jos me näin toimittaisiin. Siis sille ihmismäärälle, joka tulisi Eurooppaa hakemaan kansainvälistä suojelua esimerkiksi Venäjän tai Valko-Venäjän kautta, sille hän ei ole mitään loppua. Sen jonon pää on Mogadissussa tai Bagdadissa. Ja juuri siitä Putin ja Venäjä hyötyisi, että tulisi kymmeniä tuhansia turvapaikanhakijoita Saksaan, Suomeen, Itävaltaan, muualle, joka sitten poliittisesti tukisi näissä maissa äärioikeiston toimintaa. Äärioikeisto menestyisi vaaleissa, niin kuin viimeksi Hollannissa, missä maahanmuuttoteemalla voitettiin vaalit. Ja juuri se tukisi Putinia, että äärioikeistolaiset putinistit nousisivat valtaan ja näiden maiden tuki Ukrainalle loppuisi tai ainakin vähentyisi. Eli tuo ratkaisu ei missään nimessä ole oikea ratkaisu. Presidentinvaalit lähestyvät ja luottamus Alexander Stubbiin tuntuu vahvistuvan koko ajan. Se ei olekaan ihme, sillä Aleksista Suomi saisi todella pätevän, kansainvälisesti verkostoituneen ja hyvin kielitaitoisen presidentin. Olen vakuuttunut, että Aleksi on mukana toisella kierroksella. Tähän saakka olen uskonut siihen, että se toinen sillä toisella kierroksella on Pekka Haavisto. Enää en ole siitä yhtä varma. Nimittäin näyttää siltä, että Pekan kampanja on joutunut tuollaiseen negatiiviseen kierteeseen ja siitä kääntyminen taas kohti hyviä tuloksia on joskus hyvinkin vaikeaa. Samanaikaisesti SDP on asettanut Jutta Urpilaisen ehdokkaaksi ja Juttahan on hyvä ehdokas niin kuin ovat nämä muutkin. Jos SDP onnistuu saamaan omat äänestäjänsä liikkeelle Jutta Urpilaisen taakse, ja jos hän onnistuu saamaan myös muita ääniä lähinnä vasemmalta, niin voi käydä niin, että Jutta Urpilaisen ehdokkuus rupeaa haastamaan sitä, onko Pekka Haavisto sittenkään Aleksin kanssa siellä toisella kierroksella. Tämä jää nähtäväksi. Joulu on lähellä ja on aika ostaa joululahja. Mulla on lyömätön joululahjavinkki oman sukupolveni edustajille ja nuoremmille, jotka ovat kiinnostuneita historiasta tai ovat kiinnostuneita suomettumisesta. Tämä professori Vesa Vareksen kirja on tässä suhteessa oiva joululahja ja kirjan löytää kaikista kirjakaupoista luullakseni. Jos ei muuten, niin multa löytyy, Prismas joutuu maksaa 29,90, mutta multa saa 30. Ei muuta. Oikein hyvää viikonloppua kaikille. Moi!